Moikka ja tervetuloa Raja Yoga -meditaatiokurssille, joka alkaa ensi viikolla. Hei, ihana, että just sä oot mukana. Tehdään yhdessä ainutlaatuinen matka meidän sisimpäämme. Mun nimeni on Ella ja mä toimin siellä kurssilla meditaatio-opettajan roolissa. Ja tykkään opettamisesta, koska se on paras tapa oppia itse. Se, mitä me siellä kurssilla käydään läpi, niin me käydään oikeastaan semmoset kaikki perusteet, mitkä on tosi tärkeä olla hanskassa, jotta se oma meditaatio toimii. Eli me käydään läpi, kuka mä oikeasti oon. Ja tää on oikeastaan Raja Yoga -filosofian se semmonen spesialiteetti. Täältä Raja Yoga -filosofiasta löytyy tosi selkeetä tietoa, mitä me voidaan käyttää hyväksemme sen sisäisen, todellisen, aidon, kauniin minän esille tuomisessa. Ja totta kai meidän täytyy tuntea myös se tyyppi, joka estää meitä kokemasta sitä aitoa minää, sitä sielua, sitä henkistä meidän olemusta. Se on ego. Eli kuka on ego? Miten ego syntyy? Miten egon voi tunnistaa? Ja ennen kaikkea, miten me voidaan hankkiutua eroon egosta? Vai onko se ylipäänsä mahdollista? Vai onko egosta jotain hyötyäkin? Nämä kaikki asiat me käydään läpi ja paljon paljon muuta. Ja jatkokurssikin seuraa perästä niille, ketkä on kiinnostuneita oppiin vielä lisää. Muutama juttu nyt, kun kurssi alkaa. Ensinnäkin olisi kiva, jos ottaisit muistiinpanovälineet mukaan. Ihan vaan sen takia, että oivalluksia tulee ja se on hyvä, että ne kirjaa sen kurssin aikana sinne paperille. Sitten on helppo palata niihin ja tehdä uusia oivalluksia ja muistuttaa itseensä näistä viisauksista, mitä on oivaltanut. Ja toiseksi olisi aivan ihana, jos olisit interaktiivisesti mukana. Ei mitään pakkoa. Jos satut olemaan hiljainen tyyppi, sekin on täysin fine, mutta olisi ihana, jos siinä määrin, mikä on sulle semmoinen mukava, niin laittasit vaikka videokameraa päälle, koska se tuo heti sellaisen niin kuin, vähän niin kuin interaktiivisen fiiliksen ja oikeasti meistä tuntuu meistä kaikista silloin, että me ollaan vähän niin kuin yksi ryhmä ja ollaan toistemme kanssa. Mutta jos ei se teknisistä syistä tai muista syistä onnistu, fine, älä ota siitä mitään painetta. Ja me tosiaan pidetään ohjattuja meditaatioita ainakin alussa ja lopussa. Ja siinä välissä meillä on teoriaa, jolloin mä oon aika paljon äänessä. Mutta tämä ei tarkoita sitä, että sun pitää olla hiljaa. Voi kysyä missä tahansa vaiheessa, voi kommentoida. Eli tykkään kovasti sellaisesta niin kuin myös keskustelevasta tyylistä. Eli aina saa sanoa mitä haluaa. Eikä tarvitse olla edes samaa mieltä. Me ollaan kaikki oppimassa ja me ollaan kaikki tämmöisellä sisäisellä tutkimusmatkalla. Ja sitten kolmanneksi, jos sulla on lapsia, pienempiä lapsia, niin kannattaa järjestää mahdollisuuksien mukaan niin, että saisit opiskella kaikessa rauhassa. Koska nämä on syvällisiä asioita ja me tarvitaan siihen se semmoinen oma aika. Ja että me pystytään oikeasti keskittyyn ja kuuntelemaan ja oppimaan ja tutustuun siihen omaan itseemme. Ja tietenkin meditaatiot, niin on tosi tärkeää, että se olisi semmoinen rauhallinen ympäristö, missä olet. Eli kannattaa ihan miettiä sitä fyysistä paikkaa, missä käyt tämän kurssin. Ei sen ole pakko olla kotona. Sä voit mennä vaikka johonkin luonnon helmaan
Mutta hyvä on, jos pääset istuun johonkin. Että pystyt oikeasti niinku keskittymään pelkästään siihen asiaan, mitä me käydään läpi. Toki meitä oppijoita on erilaisia. Toiset ehkä oppii paremmin, kun ne tekee jotain, vaikka virkkaa tai kävelee samanaikaisesti. Mutta mieti, mikä on sulle se paras tyyli, että pystyt keskittymään ja rauhoittumaan niihin meditaatioharjoituksiin, mutta sitten myös siihen niiden uusien asioiden oppimiseen ja pohtimiseen. Eipä siinä nyt mitään sen kummallisempaa. Ihana kun oot tulossa mukaan ja ei muuta kuin tervetuloa avoimin mielin. Saatat ehkä kuulla jotain, mitä et ole aikaisemmin kuullut, riippuu sun taustasta. Ja silloin kansi vaan ottaa semmoinen asenne, jos tulee jotain semmoista, mistä et ole samaa mieltä, niin se on ihan fine. Eli me ollaan kurssilla kaikki me sen takia, että me löydetään jotakin itsellemme, jotakin uutta. Ja se voi olla sulle joku toinen juttu. Että ei kansi jäädä myöskään jumiin semmoiseen, että no ei se nyt noin voi olla. Ei se haittaa. Keskity siihen, mistä sä tykkäät. Ja se, mikä sä huomaat, että vie sua niin kuin eteenpäin. Koska muista, että sä käyt tämän kurssin sua ittees varten. Et ketään muuta varten. Joten nähdään ensi viikolla. Ja mun yhteystiedot löytyy tosta mailista. Eli oo reippaasti yhteydessä, jos on mitä tahansa kysyttävää. Ja jos nyt et satu pääseen ensimmäiselle kerralle, niin please ilmoita. Koska nämä 5 kertaa, niin se on tärkeää, että sä käyt nämä jokaisen osion, koska ne rakentuu toistensa päälle. Mutta jos on nyt kova hinku, että et pääse ekalle kerralle, mutta haluisit tulla kurssille, niin ilmoita ihmeessä, niin järjestetään se opetus jollakin toisella tavalla. Eli ei muuta kuin nähdään ensi viikolla. Moi moi!